Tehdään tässä muutama koktaali. Tai itse asiassa muutama, katsotaan kolme kappaletta vähän erityyppisiä koktaaleita. Katsotaan vähän, että mitkä jutut on pinnalla ja mitkä jutut on nykyisin niitä trendikkeitä juttuja, mitä tehdään. Niin aloitetaan semmosesta koktaalista, kun tiedättekö semmosen näyttelijän kuin Jenna Jameson? Kaikki kunnit ne oot käyneet. Jenna Jameson on aika suosittu porno-tähti. Ja hän kun... Hänellä oli kanssa alkuvaiheessa silleen, että ok, ihan hyvä. Mutta hänelle tuli tämä Jussi Viljelämainen tämmöinen esiintymiskammo uran loppuvaiheella, kun hän huomasi, että hänellä on 10 miljoonia katsojia sillä elokuvilla. Niin eräs baarimestari kehitteli tämän nimisen koktailin kuin Pornstar Martini. Hyvin tämmöinen sanotaan niin kuin nuoriin vetoava ja makujaan tässä vanilja ja passion. Niin teki tämän Jenna Jamesonelle, että häneltä hävisi, että näitä kun juo lasillisen ja sitten ottaa lasillisen samponia, niin häviää se kammo, esiintymiskammo. Siinä mielessä trendi, puhun äsken, että trendikkäitä juomia, niin trendi on nyt se, että meillä on hommalla huuttu yksi työkalu. Eikö tuossa on? Yksi trendi on se, että meillä on koktaali, minkä takana on joku tarina. Hyvin yksinkertainen juoma. Pannaan per annos 2 senttiä vaniljasiirappia. Noin. Tuota ei tapahdu ikinä. Mitä meidän omaa? Lähdetään sitruunamehua ja käytetään aina, kun tehdään koktaaleja, niin pyritään käyttää tuoreita raaka-aineita, tuorepuristettuja mehuja. Lähdetään tätä semmoisen 3 sentin verran. Jäin aamulla tuossa kaupassa ostamassa sitruunoita, niin pyysin sieltä hevipuolelta myyjältä, että voitko antaa mulle semmoisia sitruunoita, missä on 6 senttiä mehua, niin ei tarvitse myyjätä. Ja vaan ammatin myötä on tullut semmoinen silmä harjoittaa, että sen näkee sen 6 senttiä plus sitten, että maistetaan aina välillä, että se on hyvä se koksaa. Niin siksi en käytä noita mittoja tuossa muuten kuin alkoholin suhteen sitten. Sitten laitetaan vaniljavodkaa tukemaan tätä vaniljasiirappia. Ja taas se 2 senttiä. Per annos. Nyt laitan 4 senttiä äkkisemmäksi, mutta 4 annosta yhteensä näitä juomia niiden kanssa eli senttirissä. Sitten laitetaan passion likkeeriä. Väri muuttui ihanaksi. Ja sitten ettei tämä olisi niin tylsä tämä juoma ja laitetaan lisää saada väriä tästä, niin laitetaan passion hedelmää. Tämmönen puolikas passion hedelmä niin per yksi kohta liittää hyvin. Myös on kiva pitää tuossa tarjottimella niitä passion siemeniä siksi niin siihen niin että laittaa. Jotenkin on tyhmä tehdä koktaaleita, kun ei musiikki soi taustalla, kun yleensä pahasti saa harjoitus. Cheekki se on siellä. Sitä ei ole tästä muuta kuin lahjoitetaan juoma kylmässä ja koskaan sitä maistaa. Me tarvitsisin kohta tähän yhden apulaisen. Kenellä on mukavasti siinä reuna paikka. Pääsit prittaamaan näitä pitkalle, koska me on laaste vaarinnasta, niin me ei jaksa yhden. Kun meillä on siirappia ja kun meillä on tuoreita mehuja, niin käytetään aina ravistamalla tämä juominen, niin saadaan kaikki raaka-aineet se taas. Pannaan tuohon lasit. Eikö ole kiva, kun pystyt siihen joukasseisomaan jo nyt? Pääset eroon omasta esiintymiskammosta. Laitetaan kaksoissuoritus. Ei haluta näitä siemeniä tuohon.
juomisesta. Eikä muuten vähän väriset työkalut mulla tämmöset kuparit. Sain lahjaksi. On hieno. Tosi käytännöllistä. Sitten puuttuu pienää korista. Laitetaan puolikas passio hedelmä siihen päälle. No, kun maistatte näitä juomia, me laitan tuosta prikan mukaan pillejä. Laittakaa kiertoon niitä juomia siitä, että ketkä niitä sai maistella. Niin. Pillimaistelu. Pillin kouraan. Tonne pohjalle ja sitten sormella suljette toisinpäin ja otatte. Täällä on sitä juomaa tuolla pillissä. On muuten hyvää, kun tämä jäänyt ehkä teet. Siitä me laitan näitä, ketkä täällä saa maistella. Tää eturivi tästä. Ja muutama lekari. Tossa on nyt noita pillejä. Ja Sööri, jos saa pyytää. Tärjestäkö käsillä? Ei. Eturivi on lähellä. Vielä kun nää... Mä oon pilli. Mun kameralla. Eli siinä oli esimerkiksi siitä, jos tuossa tälleen riviä lähtee. Joo. Niin ja sitten. Niin. Oliko se täällä? Siinä oli se esimerkki, että hyvällä cocktailla on aina taustalla hyvä tarina. Et nyt ei puhuta semmoista niin sanotusta crafting-jutusta, että siinä olisi kovin craftingia nuo raaka-ainetta ja muuta. Aika tuommoinen niin sanottu, baarimestarin piirissä sanottu, että tuommoinen yökerhomainen cocktaili. Aamirtyissä jo. Pornstar Martin. Miltä maistuu Pornstar Martin? Ette ole maistunut teille. Varmaan tosi hyvältä. Hyvin hedelmää. On, koska siinä on passilia. Siinä on kaikkea. Passilia ja sitruunaa. Okei, siinä oli nyt se esimerkki, että hyvällä cocktailillä on taustalla hyvä tarina. Seuraavana tehdään tälle esimerkki, että tuunataan tämmönen kansainvälinen tunnettu juomasekoitus vähän uuteen tapaan. Kaikki tietää semmoisen cocktailin kuin margarita. Tiedättekö tämmöisen tekilän kuin Jose Cuervo? Tekilämerkki. Tästä hauska, ei liity millään tavalla tähän tulevaan cocktailiin, mutta Jose Cuervo on tekilä, tai tislamon, tekilä tislamon perustaja vaimoni, eli margarita. Voitte seuraavan kerran elvistellä tuolla baarikirjassa, mitä tiedän tämmöisen jutun, tiedättekö te? Mutta tähän eri tavalla, eli margaritan raaka-ainethan on sitruunamehu, appelsiiniliköri eli Cointreau ja sitten tekilä. Nyt tehdään vähän toisella tavalla. Eli appelsiinilikööristä tulee margarittaan se yksi on taas ihan hermoinen, kun me rupesin kävellä täältä kerrankin, että on baaritiksin takana. Niin. Siinä on lähtenyt. Eli appelsiinilikööristä tulee se makeus. Mutta nyt tehdään se makeus tähän juomaan niin agave-siirapilla. Ja agave on se kasvi, mistä tehdään tekila. Eli se on semmoinen kaktusmainen, niin laitetaan tätä 2 senttiä per juoma. Sitten laitetaan taas tuota tuorepuristettua sitruunamehua. Voit
voitte muuten kysellä, jos tulee jotain kysymyksiä tässä, niin samalla voin kyllä vastata. Niin. Tuleeko yleensä baarissa olet hommissa, niin miten vaativia drinkkejä? Tulla. Yksi suositumpia koktaaleja, mitä joutuu tekemään, niin on jotain hyvää. Mitä se yle? Jotain hyvää ja halpaa. Niin. Mut siis tulee, niitä tulee, kun suomalainen asiakas on siinä mielessä hauska, että se ei välttämättä osaa tilata niin kun koktaaleja. Sillä on hirveän vaikeeta mennä tilaamaan, jos sille sanotte, että käy tilaa mulle joku koktaali, niin sitten menee tilaa jotain hyvää. Tai sitten se näkee sitä asiakkaan ilmeisesti, kun se tulee baaritiskille ja sitten tekisi mieli tilata jotain muuta kuin mitä se on aina tottunut. Niin. Se on tämmönen ilme. Sitten menet siihen, että moi, mitä sä laitit tässä nyt? Anna kai. Alkoholina, niin kuin äsken sanoin, niin tossa margaritissa tekila. Ja nyt kun tuunataan taas vähän uutta, koska ne tuunataan oikein kunnolla. Mulla on tämmöstä, mikä on saanut itse Meksikosta. Mulla on kaveri tuunut, täällä on kiva tämmönen pieni mato. Tuolla pullossa, niin tämä on meskalia. Kuka tietää, mikä on meskali? Mä tarjoan sille koktaali. Meskali on sama kuin tekila, mutta sitä on kypsytetty vähän samaan tyyliin kuin rosvopaistia tehdä, että kaivettu maakuoppa, mihin se on laitettu niin tynnyrissä kypsymään. Kukaan ei tiedä, mitä tynnyreitä ne käyttää, mutta minä luulen, että tammea. Koska Kyrö Distillery-komppanilla mietittiin, että miksi meidän pitää tammitilmoisissa viskiä kypsyttää, kokeillaanko kuusi tynnyriä. Kokeiltiin ja huomattiin, että ehkä siihen on joku syy, miksi kypsyttää tammitynnyrissä. Aika pihkamainen tuli siitä ensimmäistä erästä. Pannaan tätä 4 senttiä tänne. Tässä on semmoinen hauska niin kuin savumainen maku ja tuoksu. Tää ei ole samalla tavalla savumainen niin kuin on tullut tuossa viskissä. On semmoinen turpeinen savumainen, vaan tää on oikeasti semmoinen nuotiosavumainen maku. Tuosta näette tänne, miten tuo käyttäytyy tuossa juomassa, niin katsotaan. Taas kun meillä on se siirappi tuolla pohjalla, niin taas rakistellaan jäätten kanssa sitten juomaan. Onko koskaan tullut mieleen syödä tuo mato tuota pohjalla? En tiedä, tuo on eka pullo, mitä mulla on ikinä ollut, mutta kysy sitten, kun se on tyhjänä. Tiedättekö, miksi noissa muuten on toi mato tuossa pullossa? Onko vähän jotenkin lahoa se? Mitä? Onko vähän jotenkin lahoa se? Ei. Tuon lähtöisin siitä, että tuo mato, mikä tuolla on, tai en tiedä, saattaa tuo mato kyllä lakottakin niitä tynnyreitä, niin toi, miksi toi mato on? Tuo mato on se, mikä tuhoaa sitä agavesatoa siellä. Niitä on aikanaan ajatellut, että on uhrannut noita matoja ikään kuin heidän jumalilleen, että kun ne laittaa näitä pulloihin, niin seuraavana vuonna olisi sitten parempi sato sen agaven kautta, että ne saisi enemmän taas tulosta. Ja Meksikossa ihmiset tosi iloisempia, kun ne juo enemmän. Kas näin. Otetaan vielä korista. Kuka haluaa tulla prikkaamaan? Kenen vuoro? Jussi on vaihtanut tuonne, ettei vaan tänne. Ihan rohkeasti, kuka vaan haluaa tulla. No, siinä on kyllä mukava. Oliko täällä vielä niitä pillejä siellä? Kyllä, samalla on. Ne vaan tullut toisella pommasta. Kaikki hyvä tuli ihan samaa. Et kompasta vaan niin kiinni. Kuulu ja kuoppa. No, se olisi valmis. Niin. Skorpiin. Sehän on sour tuo cocktail. Sehän tulee nyt tuolta ihmisen varmasti. Se on tosi niin toinen pohja tällä kertaa. Okei. Se on hieno ja se kaikki pussaille sitä vaan. Eli siinä on semmoinen margarita johdannainen.